Matin ensimmäinen työpäivä. Tervetuloa Simple Finnish Stories-kanavalle. Tämä on erityinen päivä. Matti on ollut pitkään työtön. Hän on lähettänyt 10 työhakemuksia, mutta kukaan ei ole vastannut hänelle. Matti on melkein luovuttanut. Mutta sitten puhelin soi. Tässä jaksossa seuraamme Matin matkaa työttömyydestä ensimmäiseen työpäivään. Opit sanastoa työhaastattelusta, työsopimuksesta, verokortista ja työpaikan pelisäännöistä. Lopussa testaamme ymmärrystäsi tietovisalla. Onko Matti valmis uuteen elämään? Katsotaan. Luku 1. Matin pitkä odotus ja puhelu. Matti on ollut työtön jo puoli vuotta. Se on ollut raskasta aikaa Matille. Joka aamu Matti etsii työpaikkoja netistä. Hän on lähettänyt 50 työhakemusta. Usein hän saa sähköpostin. Kiitos, mutta valinta ei kohdistunut sinuun. Viikko sitten Matti kävi työhaastattelussa logistiikkayrityksessä. Haastattelu meni hyvin, mutta Matti ei ole kuullut heistä mitään. Ehkä he eivät halua minua, Matti ajattelee. Hän makaa sohvalla ja tuijottaa kattoon. Yhtäkkiä puhelin soi. Tuntematon numero. Matti vastaa puhelimeen. Se on logistiikkayrityksen esimies, Leena. Meillä on hyviä uutisia, Leena sanoo. Haluamme palkata sinut, Leena jatkaa. Matti ei voi uskoa korviaan. Hän hymyilee leveästi. Matin ja Leenan dialogi puhelimessa. Moi, Matti meikäläinen, Matti vastaa. Hei Matti, täällä on Leena Virtanen Logistiikka Oy:stä päivää. Päivää Leena, Matti sanoo. Soitan liittyen viime viikon työhaastatteluun. Me olimme oikein vaikuttuneita sinusta, Leena sanoo. Oho, se on mukava kuulla, Matti sanoo. Haluaisimme tarjota sinulle varastotyöntekijän paikkaa. Milloin voisit aloittaa? Leena kysyy Matilta. Vaikka heti, tai siis ensi maanantaina, Matti jatkaa. Maanantai sopii loistavasti. Tule toimistolle kello 8. Selvä juttu, Matti sanoo. Kiitos paljon. Nähdään maanantaina. Luvun 1 sanasto. Työtön. On stressaavaa olla työtön. Työhakemus. Lähetin työhakemuksen eilen. Palkata. Yritys haluaa palkata uuden työntekijän. Esimies tai pomo. Esimies soitti minulle tänään. Valinta ei kohdistunut sinuun. Tämä on kohtelias tapa sanoa ei, kun joku hakee töitä. Vaikuttunut. Haastattelija oli vaikuttunut osaamisestani. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Matti on ollut työtön jo puoli vuotta. Se on ollut raskasta aikaa. Joka aamu Matti etsii duunia netistä. Se on lähettänyt 50 työhakemusta. Usein se saa sähköposti. Kiitti, mutta valinta ei kohdistunut sinuun.
Viikko sitten Matti kävi haastattelussa yhdessä logistiikkafirmassa. Haastattelu meni putkeen, mutta Matti ei ole kuullut niistä mitään. Ehkä ne ei halua mua, Matti kelaa. Se makaa sohvalla ja tuijottaa kattoa. Yhtäkkiä puhelin soi. Tuntematon numero. Matti vastaa puhelimeen. Se on firman pomo Leena. Meillä on hyviä uutisia, Leena sanoo. Me halutaan palkata sut. Matti ei voi uskoa korviaan. Se hymyilee leveästi. Tietovisa 1. Miksi Matti oli ensin surullinen? Vaihtoehto A. Hän hävitti lompakon. Vaihtoehto B. Hän on ollut työtön jo pitkään. Vaihtoehto C. Hän on kipeä. Luku 2. Matin ensimmäinen työpäivä. Aamuvalmistelut. Mitä Matti laittaa päälle? On maanantai aamu. Herätyskello soi kello 6:30. Matti nousee heti ylös sängystä. Hän ei halua myöhästyä. Hän käy suihkussa ja keittää kahvia. Sitten hänellä on ongelma. Vaatteet. Mitä laitan päälle? Matti miettii. Hän kokeilee pukua, mutta se tuntuu liian hienolta varastotyöhön. Hän kokeilee verkkareita, mutta ne ovat liian rennot. Lopulta hän valitsee siistit farkut ja kauluspaidan. Tämä on smart casual. Matti silittää paidan. Hän haluaa näyttää siistiltä. Hän pakkaa reppuun vesipullon ja eväät. Hän kävelee bussipysäkille. Bussi numero 55 tulee ajallaan. Matti istuu bussissa ja häntä jännittää. Entä jos en osaa mitään, hän pelkää. Luvun sanasto. Myöhästyä. Ensimmäisenä työpäivänä ei saa myöhästyä. Olla ajoissa. Ole ajoissa paikalla. Jännittää. Minua jännittää uusi työpaikka. Rento. Tämä asu on liian rento. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. On maanantai-aamu. Kello soi 6:30. Matti nousee heti ylös sängystä. Se ei halua myöhästyä. Se käy suihkus ja keittää sumpit. Sitten sillä on ongelma. Vaatteet. Mitä mä laitan päälle, Matti kelaa. Se testaa pukua, mutta se tuntuu liian hienolta varastohommiin. Se testaa verkkareet, mutta ne on liian rennot. Loput se valitsee siistit farkut ja kauluspaidan. Tää on smart casual. Matti silittää paidan. Se haluaa näyttää siistiltä. Se pakkaa reppuun vesipullon ja eväät. Sitten se kävelee pysäkille. Dösä 55 tulee ajallaan. Matti istuu dösäs ja sitä jännittää. Entä jos mä en osaa mitään, se pelkää. Tietovisa 2. Mitä Matti laittaa päälleen? Vaihtoehto A. Smokin. Vaihtoehto B. Verkkarit. Vaihtoehto C. Farkut ja siistin paidan. Luku 3. Saapuminen ja perehdytys. Matti saapuu toimistolle kello 7:50. Hän menee vastaanottoon. Hei, olen Matti Meikäläinen. Minulla on tapaaminen Leena Virtasen kanssa, Matti sanoo. Leena tulee aulaan. Hän hymyilee. Tervetuloa taloon, Matti, Leena sanoo ja kättelee Mattia. He menevät Leenan työhuoneeseen. Ensin he hoitavat paperityöt. Matti allekirjoittaa työsopimuksen. Sitten Leena kysyy. Onko sinulla verokortti mukana? Kyllä on, Matti vastaa ja antaa Leenalle paperin.
Hienoa. Entä tilinumero palkanmaksua varten? Leena kysyy. Matti antaa tilinumeronsa. Nyt olet virallisesti meidän työntekijä, Leena toteaa. Dialogi toimistossa Leenan ja Matin välillä. Tässä on työsopimus. Työaika on kello 8 kello 4, Leena sanoo. Kuuluuko siihen lounastauko? Matti kysyy. Kyllä, lounastauko on 30 minuuttia. Lisäksi on 2 kahvitaukoa, Leena sanoo. Selvä. Milloin palkka maksetaan? Matti kysyy. Palkkapäivä on kuun 15. päivä, Leena sanoo. Hyvä tietää. Tässä on verokorttini, Matti toteaa ja antaa Leenalle verokortin. Kiitos. Jos verokorttia ei ole, joudumme ottamaan 60% veroa, Leena toteaa. Onneksi toin verokortin. Luvun sanasto. Vastaanotto. Ilmoittaudu vastaanotossa. Kätellä. Suomessa on tapana kätellä, kun tapaat uuden ihmisen. Verokortti. Toimita verokortti palkanlaskentaan. Tilinumero. Tarkista, että tilinumero on oikein. Palkkapäivä. Odotan innolla palkkapäivää. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Matti tulee toimistolle 8:10. Se menee vastaanottoon. Moi, mä oon Matti Meikäläinen. Mulla on tapaaminen Leena Virtasekaan, Matti sanoo. Leena tulee aulaan ja se hymyilee. Tervetuloa taloon, Matti, Leena sanoo ja kättelee Matti. Ne menee Leena huoneeseen. Ensin ne hoitaa paperihommat. Matti allekirjoittaa työsoppari. Sitten Leena kysyy, onko sulla verokortti mukaan? Joo on, Matti vastaa ja antaa paperi. Hyvä homma, entä sun tilinumero ja palkanmaksu varten? Leena kysyy. Matti antaa sen tilinumero. Nyt sä oot virallisesti meidän työntekijä, Leena sanoo. Tietovisa 3. Mikä dokumentti on äärimmäisen tärkeä palkanmaksussa? Vaihtoehto A. Kirjastokortti. Vaihtoehto B. Verokortti. Vaihtoehto C. Kuntosalin kulkukortti. Luku 3.5. Etätyö ja hybridimalli. Kun paperityöt on tehty, Matti haluaa kysyä yhdestä tärkeästä asiasta. Hän on lukenut, että monissa yrityksissä tehdään etätöitä. Miten täällä suhtaudutaan etätyöhön? Matti kysyy varovasti Leenalta. Leena hymyilee. Meillä on käytössä hybridimalli. Se tarkoittaa, että työntekijät ovat osan viikosta toimistolla ja osan kotona etätöissä. Sääntö on selkeä. Maanantaisin ja perjantaisin kaikki tekevät etätöitä, mutta tiistai, keskiviikko ja torstai ovat lähipäiviä. Silloin kaikkien täytyy olla toimistolla. Matti on tyytyväinen. Hän tykkää nukkua pitkään, joten etäpäivät ovat mukavia. Muista kuitenkin, että Teams-palavereissa kameran täytyy olla auki, Leena muistuttaa Mattia. Dialogi Matin ja Leenan välillä työhuoneessa. Minulla on vielä yksi kysymys, Matti sanoo. Saako täällä tehdä etätöitä? Kyllä saa. Meillä on joustava työaika ja hybridimalli, Leena sanoo.
Kuulostaa hyvältä. Miten se toimii käytännössä? Matti kysyy. Me olemme toimistolla tiistaista torstaihin. Maanantai ja perjantai ovat etäpäiviä, Leena selittää. Sopiiko se myös koeajalla? Matti kysyy. Kyllä, mutta alussa suosittelen, että olet paljon toimistolla. Opit asiat nopeammin, Leena selittää. Totta. Entä tarvitsenko oman tietokoneen? Matti kysyy. Saat yrityksen kannettavan tietokoneen kotiin, Leena vastaa. Luvun sanasto. Etätyö. Teen huomenna etätöitä kotona. Lähityö. Tiistai on lähityöpäivä. Hybridimalli. Hybridimalli on nykyään hyvin yleinen työpaikoilla. Joustava. Työaika on joustava kello 7 ja 9 välillä. Kokous tai palaveri. Minulla on Teams-palaveri kello 10. Koeaika. Koeaika kestää 6 kuukautta. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Kun paperihommat on tehty, Matti haluaa kysyä yhdestä tärkeästä jutusta. Se on lukenut, että monissa firmoissa tehdään etätöitä. Miten täällä suhtaudutaan etätyöhön? Matti kysyy varovasti. Leena hymyilee. Meillä on käytössä hybridimalli. Se tarkoittaa, että työntekijät on osan viikosta toimistolla ja osan himas. Sääntö on selkeä. Maanantaisi ja perjantaisi kaikki tekee etätöitä. Mutta tiistai, keskiviikko ja torstai on lähipäiviä. Silloin kaikkien täytyy olla toimistolla. Matti on tyytyväinen. Se tykkää nukkua pitkään, joten etäpäivät on mukavia. Muista kuitenkin, että Teams-palavereissa täytyy olla kamera auki, Leena muistuttaa. Tietovisa. Mitkä päivät ovat etätyöpäiviä Matin uudella työpaikalla? Vaihtoehto A. Kaikki päivät maanantaista sunnuntaihin. Vaihtoehto B. Maanantait ja perjantait. Vaihtoehto C. Viikonloput. Luku 4. Kierros ja ATK-ongelmat. Kulkukortti ja salasana. Sitten alkaa kierros. Leena antaa Matille kulkukortin. Tällä pääset ovista sisään. Muista leimata itsesi, kun tulet töihin, Leena neuvoo Mattia. He kävelevät varaston läpi. Matti tapaa uudet työkaverit. Hän kättelee kaikkia. Lopulta he menevät tietokoneelle. Matin täytyy kirjautua järjestelmään. Sinun käyttäjätunnus on etunimi, sukunimi, Leena sanoo. Matti kirjoittaa nimensä. Ja salasana on Matti 1, 2, 3, 4 huutomerkki, Leena kuiskaa. Matti yrittää kirjautua, mutta ruudulle tulee teksti, väärä salasana. Matti yrittää kirjautua uudestaan, mutta jälleen ruudulle tulee teksti, väärä salasana. Matti alkaa hikoilla. Onko hän rikkonut jotain? Ei hätää, Leena nauraa. Soitetaan IT-tukeen. Se ei toimi koskaan ensimmäisellä kerralla. Dialogi Matin ja Leenan välillä tietokoneella. Anteeksi Leena, mutta tämä salasana ei toimi. Kokeile isoilla kirjaimilla, Leena sanoo. Ei auta. Pääsy evätty. Väärä salasana, Matti sanoo. No voi harmi. Minä soitan Jannelle IT-osastolta.
Leena sanoo. Leena soittaa Jannelle IT-tukeen. Janne vastaa puhelimeen. IT-tuki, Janne. Hei Janne, uuden työntekijän tunnus ei toimi, Leena sanoo. Ai jaa, oletko kokeillut käynnistää koneen uudelleen, Janne sanoo. Matti kokeilee käynnistää koneen uudelleen. Nyt se toimii, kiitos, Matti huutaa. Luvun sanasto. Kulkukortti. Älä hukkaa kulkukorttia. Leimata. Muista leimata kortti laitteeseen. Käyttäjätunnus. Unohdin minun käyttäjätunnuksen. Salasana. Salasana täytyy vaihtaa 3 kuukauden välein. IT-tuki. Jos tietokone on rikki, soita IT-tukeen. Käynnistää uudelleen. Käynnistä tietokone uudelleen. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Sitten alkaa kierros. Leena antaa Matille kulkukortti. Täällä pääsee ovista sisään. Muista leimaa itses, kun tuut duuniin, Leena neuvoo. Ne kävelee varaston läpi. Matti tapaa uudet työkaverit. Se kättelee kaikki. Loput ne menee koneelle. Matin täytyy kirjautua järjestelmään. Sun käyttäjätunnus on etunimi.sukunimi, Leena sanoo. Matti kirjoittaa nimensä. Ja salasana on Matti YKKN huutomerkki, Leena kuiskaa. Matti yrittää kirjautua, mutta ruudulle tulee teksti. Väärä salasana. Matti yrittää kirjautua uudestaan. Ruudulle tulee taas teksti, väärä salasana. Matti alkaa hikoilla. Onko se rikkonut jotain? Ei hätää, Leena nauraa. Soitetaan IT-tukeen. Tää ei toimi koskaan ekalla kerralla. Tietovisa, mitä IT-tuki kehottaa Mattia ja Leenaa tekemään? Vaihtoehto A. Ostamaan uuden tietokoneen. Vaihtoehto B. Käynnistämään tietokoneen uudelleen. Vaihtoehto C. Menemään kotiin. Luku 5. Kahvitauko. Pyhä hetki. Kello on 2. On iltapäiväkahvin aika. Leena vie Matin kahvihuoneeseen. Siellä on muita työntekijöitä. Pöydällä on kakkua. Kenen syntymäpäivä tänään on? Matti kysyy. Tänään on Jukan syntymäpäivä, Leena kertoo. Matti ottaa kupin kahvia ja palan kakkua. Hän istuu pöytään. Työkaverit ovat mukavia. He kysyvät Matilta kysymyksiä. Mistä sinä olet kotoisin? Missä sinä asut? Matti vastaa ja rentoutuu. Hän huomaa, että suomalaiset ovat hiljaisia työntekijöitä, mutta kahvitauolla he puhuvat paljon. Työpäivä loppuu kello 4. Matti leimaa itsensä ulos. Hän on väsynyt, mutta onnellinen. Ensimmäinen päivä on ohi. Dialogi kahvipöydässä Matin ja työkavereiden välillä. Tervetuloa porukkaan, ota kakkua, Jukka sanoo. Kiitos ja onnea syntymäpäivän johdosta, Matti sanoo. Kiitos, kiitos. Miten ensimmäinen päivä on sujunut? Jukka kysyy Matilta. Ihan hyvin. Tietokoneen kanssa oli vähän ongelmia, mutta nyt se toimii, Matti kertoo. Tuttu juttu. IT-tuki on aina hidas, Jukka toteaa. Millaista täällä on olla töissä? Matti kysyy. Tämä on hyvä työpaikka. Palkka tulee ajallaan ja kahvi on ilmaista, Jukka sanoo. Se on tärkeintä,
Matti toteaa. Luvun sanasto. Kahvitauko. Kahvitauko on lakisääteinen. Kahvihuone. Kokoonnumme kahvihuoneessa kello 2. Syntymäpäivä. Tarjoan kakkua syntymäpäivän kunniaksi. Porukka tai ryhmä. Meillä on hyvä porukka töissä. Sujua. Miten työpäivä on sujunut? Ilmainen. Työpaikalla on ilmainen kahvi. Kuunnellaan luku nyt puhekielellä. Kello on 2. On iltapäiväkahviaika. Leena vie Mati kahvihuoneeseen. Siellä on muita työntekijöitä. Pöydällä on kakkuu. Kenen synttärit tänään on? Matti kysyy. Jukan synttärit on tänään, Leena kertoo. Matti ottaa kupi kahvia ja palan kakkuu. Ne istuu pöytään. Työkaverit on mukavia. Ne kysyy Matilta kysymyksiä. Mistä sä oot kotosi? Missä asut? Matti vastaa ja rentoutuu niiden seurassa. Se huomaa, että suomalaiset on hiljaisia työntekijöitä, mutta kahvitauolla ne puhuu paljon. Työpäivä loppuu kello 4. Matti leimaa itsensä ulos. Se on väsynyt, mutta onnellinen. Eka päivä on ohi. Tietovisa. Miksi Jukka sanoo, että tämä on hyvä työpaikka? Vaihtoehto A. Koska työpaikalla on sauna. Vaihtoehto B. Koska palkka tulee ajallaan ja kahvi on ilmaista. Vaihtoehto C. Koska kukaan ei ole töissä täällä.